Meillä 50 sekuntia on HPK ylivoimaa ja nyt Lusenius lähtee sitä rakentamaan. Pitkä puolenvaihto, Nikkil ottaa kiekon kädellä alas ja antaa siirron viereen. Kornee pistää puolenvaihdon ja sitten Lusenius, loistava maali! Toimitus maan edustalle ja Tuulolla tuulettaa ja tuulettaa kunnolla. Sieltä lukemat muuttuvat HPK:lle 1-0. Niklas Lusenius pistää ohjurin maali eteen ja Eetu Tuulolla kiittää ja kuittaa. Pistää kiekko sisään ja sitä kautta lukemat muuttuvat HPK:lle 1-0. Ja seitsemäs maali tälle kaudelle näkee päivänvalon Eetu Tuulolalta. Ja kaikesta näkee, että Kuopion lauantai-illassa Eetu Tuulolalle ylivoimamaalin ohjaaminen maistuu. Sami Kapasen ennakkopointeista tähän peliin, että pitkiä hyökkäyksiä pitäisi saada aikaiseksi. Toisessa erässä niihin on tietenkin vielä parempi mahdollisuus, kun vaihtomatka on pitkään. Sieltä Gröndahl heittää ja maali on siinä! Kalpa tulee tasalukemiin 1-1. Aleksi Klemetti pistää palukiekko sisään ja lukemat ovat 1-1. Aleksi Klemetti pelaa tänään muutenkin jo hienoa iltaa ja tästä pääsee vielä kruunaamaan sen, kun pistää palukiekon maali edustalta sisään ja lukemat 1-1. Gröndahlin nousu heitto luukulle ja Aleksi Klemetti. Uran kolmas maali on tosiasia. Jere Innala kulmauksessa. Seppälä vastaan menee rinta rinnan kamppailemaan. Maalin takana sitten Rissanen antaa kiekon Mikael Seppälälle. 12,5 minuuttia nyt HPK on loistava paikka ja siellä on! Jere Innala pääsee iskemään kiekon reppuun. Kalpa ei pääse omasta päästään mihinkään. Ja HPK rokottaa ja rokottaa armotta. Lukemat muuttuvat HPK:lle 2-1. Jere Innala lopulta yksin maali edustalla ja sieltä syntyy tämän kauden 12 täysosuma Jere Innalalle ja HPK johtoasemaan. Ja nyt tää orasti musta tää liput liehuvat iloisesti. Leino vastaa ruuttu aloitukseen. Ja kiekko viivalle Fairchildille. Sen jälkeen Texier nousee ja maali! Rissanen pistää kiekon maaliin Texieriltä. Loistava haku tulee sinne maalin takaa. Tuolla paljon paikan päällä on Jaakko Rissanen, eli savolaisittain Rissasen Juakko. Ja pistää kiekon maaliin ja lukemat tasoittuvat 2-2. Kuulolla kikkailee, pitää kiekon kerholla. Kornee lähtee Luostarisen paineen alta vilistämään. Pitkä hyökkäys OPK:lla, tuoretta ukkoa sisässä. Sieltä maalin ja siellä se on kiekko maalissa. Lusenius iskee maalin ja 3-2 johtaa OPK tätä matsia. Toimitus maalin eteen, pitkä pyöritys OPK:lta, erittäin pitkä pyöritys. Ja 3-2 lukemat muuttuvat tulos. Taululle. Niklas Lusenius tänään 1+1 teo tällä kertaa kunnostautuu maalintekijänä maali edustalla ja 19 piste jo tälle kaudelle näkee päivän valoon. Nyt on kyllä kovan lisän tuonut tämä herra HPK pelaamiseen. Ristanen voittaa aloituksen, Lappalainen antaa siirron viereen, Texier tulee ja virittää maalin! Texier pyssyttää kiekon reppuun ja Kalpa tasoittaa matsin 3-3. Jälleen aloitustilanteen jälkeen toistamiseen tänään Kalpa onnistuu maalinteossa. Ja siihen tarvitaan mies Grenoblesta, hän on Alexandre Texier. Sieltä lähtee lyömään kiekkoa, päätyy, mutta Laatikainen pääsee kädellä katkaisemaan ruuttu keskialueelta, kääntää ja uudestaan tulee alueelle sisään, ampuu Reijolalta vähän nyt pomppii ja pomppii siten, että Rissanen tekee maalin. 4-3 johtoasemaan menee Kalpa. Pari pikamaalia tulee Kalpalta ja Kalpa menee ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoasemaan, kun peliaika on jäljellä 7.41. Rissanen tänään vahvassa vireessä, 3 tehopistettä kasassa, 2 niistä maaleja. Ja kuka ampuu Rissanen itse lähemmäksi vielä viivalle. Fairchild lähelle ja sitten ampuu Rissanen ja ampuu kypärätempuun. Jaakko Rissanen pommittaa kiekko kolmannen kerran reppuun. 5-3 lukemat muuttuvat tulostaululle. Kahden miehen ylivoimalla saa Kalpa maalin aikaiseksi. Rissanen pääsee tykittämään sydämessä kyllyydestä. Lusenius kulmauksesta rakentaa viivalle. Petteri Nikkilä eksyttää ruuttua. Sitten Lusenius vielä puolen vaihto. Innala on komea kutia maali. Innalanilla toinen on tässä. Ja 5-4 lukemat muuttuvat tulostaululle. 5-4 iskee Jere Innala yläpesään tästä tilanteesta ja sitten vähän tulistumista siellä samassa tilanteessa, mutta HPK tuulettelee maalia. Ja nyt on 2:22 jäljellä, kolmatta erää vielä menee melkoiseksi Nitron peliksi. 9 maalia nähty tähän mennessä. Kotla pystyy torjumaan. Nyt saa viidennen kenttäpelaajan. Kalpa, mennään ilman maalivahtia. HPK pelatsi viidellä viitta. Vasta maali! Viivalta kuti ja kiekko reppuu. Petteri Nikkilä tasoittaa pelin. Mikä peli on kyseessä. 10 maalia ja peli on 5-5.
5. Petteri Nikkilä tasoittaa pelin ja HPK tekee mahdottomasta mahdollista. Kampeaa itsensä tasalukemiin 5-5, vaikka Kornee heitetään vitosella pois pelistä ja HPK on tuolloin kahden maalin takaa jo asemassa. Yksi vapaana Tuulola. Ja Tuulola lähtee ampumaan, mutta jalkaa pommittaa Tommi Jokista. Kipeä osuma tulee Kalpa-kapteenin jalkaan. Pystyy blokkaamaan ja Tuulola nousee maaliin. Hän haluaa ratkaista ja hän ratkaisee. Ei, tuomari näyttää ei maalia. Tuomari näyttää ei maalia. Videotuomio tulee. Onko Eetu Tuulola tehnyt maalin? Täältä se kiekko livahtaa. Ja näyttää, että kyllä se maalissa on. Mutta nyt nähdään ainakin tuomio. Nyt saadaan se tuomio tähän ja se on maali. Kyllä kiekko on maalissa. Eetu Tuulola ratkaisee tämän pelin. HPK voittaa dramaattisen pelin jatkoajan kautta 6-5.